tälle puolustuslinjalta. Mm. Se on aina hyvä aloittaa solta. Vähän pyörähtävässä. Tää on sit tarkkaampujan kiusansa. Missä on sniper? Missä on sniper? Missä on sniper? Hei, tuolla on pinkkihan. Jahas! Hetkinen, pyro! Mun nimellässä. Hä? Paipa on pyro ja se on mun nimellässä tulee alakautta. Mä oon siinä. Siviili! Katsoi. Mitä? Victory! No mutta jörkkihän se tänne. One spectator, jörkki. Kuka muuta jörkki oli? Toni. Ai niin, Toni oli jörkki. No mutta... Tää oli Toni. Toni oli se, joka teki nyt korttitaloja silloin siellä Janin synttäreillä. Hän et muistaa korttitalot. Siis me onnettavasti kerran, että sä pääset sinne, sinne joutuu jonottaa kun tunnin. On aina täs. Joko se on täysin tyhjä, tai sit se on mikä tää. Hei, tässä mä asuin jo äsken johonkin. Se on vielä hengissä. Nämpähän ole. Kerran haukkuu. Alhaalta tulee porukka. Oh no. Oh no. Hello, velkä. Nyt sehän on oikeesti. Tyykö tos spektaattorin aina samassa paistakin? Aivan! Mä näen missä niitä meneekin. Assault engineer! Niinku on DR, mä voin suoraan sulle ilmoittaa, et mihin se lähtee. Tuolla kannulla ei oo tulossa spire. Ja kun toi scout kävi tos... Tappas nipun, oisko se tulossa? Jaha! Niin yksi, mä laitan tohon stickit, just kun tulee, niin... Tää meni siviili. Taas. Joo, demo siviili. Mä en enää muista, miten se tehdään jotenkin niillä kakkosasella, missä ei mitään niinku ei guitata. Niin. Tuleeko Spy Intelin kanssa? Lekkuri. Meidän basissa ei näe spaita yhtään. Kato, oppivat olla pois. Mitä vittua noin muut spektat? Menkää nyt vittu sinne sinne. Sellin genuin AP-pins. Jaha! Siinä. Mennään kaikki sinne. Sinne mahtuu nyt me kaikki. Joo, eikö sinne voi. Nyt on jo silleen helvetti teille tapahtu. Supply crate. Jaha, täältä tulee sitten heavy medic. Mitä? Oh no, that heavy ass. Aha, näin nopeasti. Pistin vaan pian. Vittu mikä karva, missä sillä on pääs. Jee, se on laatiko. Onneksi olkoon, se on laatikollinen paska. Gandalf vapaa lataa ja iski. Hyvä Tony. En mä tiedä, sain niin yhden. Ja tuon Sentronsin. Yritän ainakin. Ei mikä vittu Daaloks baari mulla niin.
saari siellä kuikuilla. Uuvi! Siin on teille tissi. Aika. Joo, jos se hevi jostain tulee sen menikki sekä, niin se on sitten muuta ollut ihan koko ajan sieltä alhaalta, et... Helmut chat, kun ei osata pelat. Aina kun puhaltaa yli 2 No saan mäkin, mä voisin puhaltaa sen. Ja jees, nyt mä yritin painaa shiftiä, että tätä ensin juoksee nopeammin tämän laatikon kautta. Ah, vitun. Hevi. Miltä tuntuu, että 8 stikii? Sä oot no joo, pakko, kun nää tulee koko ajan alkaa, tai kukaan haluttua ja... Mä laitoin nyt tänne meidän sisäpihalle, niin... Tissun ja... Sandro. Joo. Voi olla, että kohta rupee spaita pyörimään. Miten toi nyt otti mut saatana tossa? Helpu chatsomis, ryss. Wow, vähän lakas äsken. Jos lopettaa nyt ennen kuin pääsis maala. Tauntti tappo saatana. Kesken. Lähin. Si arska perkele. Tapoit sen saatana rukkari. Ei, en tälle lähti. Ei sen niin. Oli just puhaltamassa entin alas. Damn it. Mä en tee mitään muut kuin yritä puhaltaa sen alas. Sit mäkin mennä 2 ja sit tekoilen. Jahas. Mikäs se sieltä? My little cows. Meidän pikku lehmä. Kyllä. Meidän pikku pyrrha. Puutti killer. Ai mitä se hinttipoika lähti kauan pois täältä servolta? Joo, se vaan vie tuu toista. Moving out! Mutta mun on siirrettävä vittu sentry sit sinne Intel ruumiin. Hei, spy Intel ruumissa. Missä täällä? Ajaa meikäläinen. Laitetellä kaus. Jotenkin hauska katella, kun viekin sisällä ja mikä tää on. Joku on niin täällä ruumissa, ainakin yritti tulla. Vittu, miks mun on toi pieni sentä. Jaha! Talon katolla spy. Hash. There's a spy creeping around here. Ei näy enää. Vittua nyt kyllä lakaa ihan vitusti. Spy on meidän spawnin luona. Medikki. Teleporter down! Jaha.
Mä oon tainnut on vitu entransen aina sen takia tohon spavnin, et en tiedä sit jos joku saa tulla sieltä. Ei voi ikinä voi vittu välttää kiusastua, mutta sitä. Niin sä et niinku kuitenkaan koskaan laita se ulos käy. Eh! Mä otan sisäänkäyntiin vaan sen takia, että mä tiedän, että joku tulee meidän spavnin kautta. Etanan vauhtia scoutti tuolta. No, ei yhtään epäilyttävää. Ei. Jaha. Hyvää päivää. Hittomerkeissä kuolee spy. Täällä lähettyvillä, niin mä menen ensimmäisenä dissun luokse, koska se on luultavasti tänne DR siellä. Tommos vähän recharge. Käyn nyt tän laittaa vihollisten tuonne viemäriin tuon ulostun. Voi vittu muun sisäänmenoa teille. Se on taas spawnilla joku. Niin ole, mä tapaan sen. Jaa, täällä vihun demo tampuu meidän spawniin sisällä. Mitä? Tamppuu spavnin sisällä. Kuulin, että spavnin sisällä, et ne oli se. No mitä vittu tää lagaa? Tot tulee solttu portaista ja mä ensin lennän niinku sitä portaikkoa päin, kun saa mulla rakennetta. Mitä vittu? No, tai tosta joku muu sit hyökkää, kun me ollaan täällä niinku... ...helsyksessä. Obvious spies. Joo, ne on vallannu silloin. Joo, vittu on reilu tiimi taas. Vallannu silloin. Medic! Au! Sniperi tuli viemäristä. No niin, järkki käy valtaamassa. Se on näköjään alakautta. Mä en tiedä, oli kuka sen on tuonut niinku melkein perillä asti. Just olin ite ottamassa. Se on tosi vittu. Tää jotain nyt lagaa, koska mä käyn mukamas vittua sukkena eikä. Se on hauska, mikä tää on juosta jonkun perässä ja liekit paimee, satana äijään sieltä. Ei, ole mä. Mullekin tulee, jos silloin tällöin tulee semmosia saatelmoisia lakipiikkiä. Se. No just. Jaa. Se on vittu Nigro. En tiedä, me ehkä hävitään sen takia, kun tässä pektaa tätä koko muuta tiimiä, mitä kaikkea ne tekee, niin ne ei kovin niinku... hyödyllisiä ole. No, se jääpuikko on kyllähän vitun naurattavaa asespaalia. Siis käytännössä sä et pysty spaitsenkaamaan enää mitenkään.
insinööri menossa meidän luomariin. Niin, siis Dead Ringerit ja vittu kaikki tollaset. Kelaat koko spain. Vittu scoutti hyppäs. Sillalta ala. Pelkäsin. Se on ainut paikka. Turbiin, kyllä kiitos. Nyt se ois kai tullut muutenkin. Mun mielestä se menee mappivaiheessa niin, että se on. Ja sitten ne 10 äänestä siitä nyt. Eiku itse asiassa ei olekaan kuu Suomelle tulee. Ja sitten tulee. No joo, en ois välttämättä. Teleportti lähtee, oh no, en kerkeä. En kerkeä. Huh. No, mä en teleporta. Minun siirtymisvekottimen. Vehkeet. Minun siirtymisvehkeet. Ja heti sitä joku oli säppäämässä. No siinähän tuo meni. Morska. Mitä veistissä tapaa? Spy around here. We have taken the enemy intelligence. Mission ends in 60 seconds. The enemy intelligence. Saleessa sai vittu Toniinkin tapettua. No, jaha. Surprise, motherfucker. Mulla fiksu spy. Jäi vaan vittu siihen seisomaan. Jaa, tuleeko seinä? Mitä vittua? Sale Ybersavi voi vannes ottaa pyron. Se oli crit. Ei se minkäs melee critti lyö 107. Se lyö 195. Mitä vittua? Joo, en pelaa enää. Nyt, älä tommonen. Oh, disconnect. Älä tommonen tissiposke. Vittu anteeks, että on läski. Sä oot pyrö, syty tänne sitten liekkeihin ja lyö itte krit. Aina 100% krittejä. Poppi vaihtaa peli. Meni muutenkin päähän vitun persettä. Saatana peli. No voi! Vielä elää unto. We have taken the enemy intelligence. Niin elää. Tuo on se yhden teleporttarin, niin vittu sieltä tulee heti scouttina päälle. Tuo on sit mä. Unbelievable. Thank you.